Minä? Moi! Mä ja Sonja kuvataan tänään videopostaus. Ja Sonja menee ratsastustunnille ja mä tuun kuvaamaan. Ja sitten mennään illaan ruokkiin hepat. Niin, mennään meille kotiin. Siitä tallilta pyöräillään vielä meille. Ja mennään ruokkimaan meidän hevoset. Sonja kuvaa tosi pyöräillessä, koska minä olen surkea ajamaan yhdellä kädellä, mutta kuvaan nyt vähän. Moi moi! Joo. Nyt mennään. Hoppla! Pyöräilemään. Älä tuu päin! Sonja tulee täällä mua päin. En mä tiputa sun puhelinta. Onks ihan varmaa? On. Mä kuvaan taas tälle, että on niinku sit tässä. Eli en tiedä kuinka tarkasti tää näkyy. Eli tästä on joku 2 kilometriä, ei ehkä ihan sitäkään tallille. Mennään. Eli 2 kilometriä varmaan vähän vajaa. Sonja! Sonja, pysähdy siihen mäen päälle. Sonja vaan mennä viipottaa. Älä vähän katsoa. Apua, no niin nyt mene siis lähettiin tästä. Ihan Herra Jumala, tuu! Okei, nyt mä en kuvaa enää enempää tätä matkaa. Ketään ei varmaan kiinnosta. Tää matka. Elikkä Ella kuvaa sitten